No niin, tässä meikäläinen laittaa videon tästä tulemaan ja kipasin tuossa hetki sitten suihkussa justiin ja tulin pyöräilemästä. Tästä nyt laitetaan video tulemaan. Video tästä tulemaan ja tämmöstä ja Joo. Sitten meikäläisellä kävi siinä, kun mä tulin, menin sen reitin tiettyyn kohtaan, sitten tulin sen takaisinpäin. Sitten mä ajattelin, että mä hölkkään, kun mä hölkkäsin siinä jo mennessäni. Niin, ja sitten kun mä tulessa tuun, niin mä hölkkään sinne vähän matkaa, ja sitten mä lähdin hölkkään alamäkeen. Ja on kaikkia kantoja ja juurikkoa, kun mennään siellä, ja kivikkoa, kun mennään mettäpolkua pitkin. Niin mä lähdin hölkkään, jalat ei pitänytkään, ja sitten niistin sillä, että mä kaaduin, ja heitin sillä, että kädet otti maahan. Käsiin ei paljon mitään tullut. Mutta sitten toi vasen jalka niisti sillä, että toi nyt meni tosta. Tää vasen jalka nyt meni tällaiseksi. Se niisti tosta toi kohta. Tää osuus jalasta niisti tolla, että se veti ton jalan tollaseksi ruvelle tosta. Niin siihen jäi nyt jälki sitten tohon. Kirvelee nyt jonkun verran ja sillä ja otti tohon polveen pikkusen, että vasemmalle puolelle niisti, mitään muuta ei tullut, mihinkään takkiin ei tullut mitään, housuihin ei tullut, pyöräilyhousuihin ei tullut mitään, mihinkään muualle kehoon ei tullut mitään, mutta vasen jalka vaan otti taas damakee tossa. Vähän niisti, kun mä lähdin hölkkäämään, mutta luulin, että meikäläinen pysyy hölkkäämään, mutta sit siinä oli sinne kohta, astuin vähän yli ja sit lähti jalat alta ja meikäläinen on tässä laittanut itselle syötävää, se on kaksi leipää lämmitetty jo mikrospaahtimessa. Tää on tosi miehen ruis. Sitä. Sitten meillä on täällä. Lämmitetään sitä vähän lisää. En taas täältä vähän näitä kiinni. Noin. Sitten tässä on juustoa. Tää on erittäin hyvää. Erittäin hyvää tämä. Tämä. Kattokaas mikä tää on. Tämä. Tonnikala tomaattikastikkeessa, niin tän näköistä tää on. Tämä lahjoitus, niin erittäin hyvää. Jumman kautta, kun mä tätä maistelin tässä, niin tää on pyrun hyvää. Ihan saakutin hyvää. 5/5. On toi. Ja ruokasavuska on ihan kohdallaan. Joo. No niin, nyt on toikin tullut tuolta. Ei tuu liian kuumaks. Noin. Meikäläinen rupee sapuskoimaan tässä. Ja tämmöstä. Ja laittaa siihen vähän curryä siihen pintaan. Näillä mennään meikäläisen sapuskat. Ja on erittäin loistavat sapuskat tässä. Ja näin, tämmöstä meikäläisenä tällä kertaa tuli vähän heitettyä maahan tossa, vähän kaaduin polkupyörällä onneksi. Vaan yritin hölkätä mettässä, mutta se ei ole meikäläisen juttu hölkätä mettässä, missä on vielä kivikkoa, juurikkoa, juuria, kantoja ja kivikkoa, niin hölkätä siellä ja sitten heittää slipat, että jalkani niistää maahan, sen oikein kunnolla olin, vedin sinne, että jalka on nyt vähän ottanut mutkalle. Näytetään nyt vielä kerran, että siinä se on punainen, se on kuin taivas ja tommosta, mutta ei tässä mitään sen kummempaa. Joo, ja mitäs mun pitäisi sanoa, että kyllä moni on varmaan huomannut, että meikäläisellä on hymy on kuin hangon keksi, mutta ei siitä sen enempää. Meikäläisellä on niin kuin kunto kohdallaan oikein. Adrenaliini huutaa vaan päästä sinne ulos pyöräileen tai niin kuin pyöräilee ja ulkoile. On intoa nyt niin, että sitä ei vittisi taas päästä semmoiseksi sohvaperunaksi, mikä ei jaksa tehdä yhtään mitään. Hyvä, että se pääsee sohvasta edes vessaan, että kun on niin semmoinen olo, että ei pääse sinnekään. Niin nyt vaan nautitaan tästä, kun olo on, ja tasan 20 kiloa on painoa nyt pudotettu, että se on aika hurja määrä. 20 kiloa, se on aika hurja määrä meikäläiselle. Mutta ei mitään. Meikäläinen jatkaa safkaamista ja tämmöstä, niin ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille liikkujille ja muutenkin, että pitäkää kuntoa yllä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kaikille muillekin myös. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.